Morjesta ihmiset. Mun oli tänään tarkoitus retkeillä ihan toisessa paikassa, mutta siinä tuli sitten mutkia matkaan ja mä menen nyt sitten toisena vaihtoehtona semmoselle melontareitin laavulle, johon pääsee joko järven kautta tai sitten menemällä tästä 0,5 kilometriä käytännössä poluttoman metsän läpi. Mä menen tästä sinne laavulle, teen oloni mukavaksi siinä ja kokkailen vähän tortilloja myöhemmin ja vietän semmoista rauhallista retkimeininkiä siinä. Tervetuloa mukaan reissuun. Mulla on pilkkikamppeetkin mukana, vaikka en olekaan mikään kovin kärsivällinen talvikalastaja, mutta kairan mä tarviin joka tapauksessa niin kuin veden ottamista varten, niin totta kai mä sitten otan toukat ja pilkinkin mukaan. Joo, toi 0,5 kilometrin etäisyys ei ole kummonen tietenkään, mutta kyllä se suunnan pitämisen kannalta sitten on jo vähän semmonen, että helposti menee harhaan, jos ei ole mitään maamerkkejä ja näin. Ja mullahan on aina kompassi mukana, mä en niin kuin lähde ulko-ovesta ilman kompassia, mulla on avaimissa aina tämmönen pieni mukana, niin mä katselen tästä suunnan. On täällä jonkun jäljet, vanhat jäljet lumessa ja jotain tommosia nauhoja on vissiin laitettu niinku reitin merkiksi näköjään. Poluttomassa maastossa kun tulee jonkun jälkiin, niin tulee helposti semmoinen niinku valheellinen turvallisuuden tunne, että jes, joku on mennyt tästä, mä seuraan sen jälkiä. Mutta eihän siitä ole mitään takeita, että onko se edellinen menijä niin kuin tiennyt, mitä se tekee tai mihin se menee ja mitä kautta. Että kyllä pitäisi olla aina niin kuin itse kuitenkin kartalla sit loppujen lopuksi, että jos haluaa pitää homman sellainen hallinnassa. Ei se nyt tämmöisessä pienessä metsässä niin mikään juttu on, mutta jos puhutaan sitten vähän tuommoisista isommista maastoista, erämaista ja näin. Mukava paikka, eikä ole ruuhkaa. Mä ajattelin, että jotain pilkkiöitä saattaisi vaikka ollakin täällä käymässä, mutta täällä on jo talvi sulamassa pois hyvää vauhtia ja järven jäillä on vettä jonkun verrankin, niin se ei enää houkuttele sitten kuin niitä kaikkein innokkaimpia pilkkiöitä. Että se semmoinen niin kuin huviliikkuminen järven jäillä on vähän nyt jo ohi, ellei sitten talvi vielä tuu uudestaan. Sehän on sinällään hyvä merkki, kun vesi pysyy jäällä, niin siitä tietää, että se on tiivistä, hyvälaatuista jäätä ja se pitää vettä ja näin, mutta kyllä se silti suurimmalle osalle ihmisistä ja myös mulle on niin kuin enemmän tai vähemmän semmoinen, niin kuin, että ei. Se jotenkin niin kuin aivoissa yhdistyy automaattisesti tavallaan, että jäällä vettä, huono homma.
Noin, vähän lisälämpöä päälle ja sitten jäähän reikä ja kahvivedet kiehumaan. Joo, nyt on siis +2, eikä yölläkään ole tulossa pakkasta ennusteen mukaan. Viimeksi tänä aamuna satoi vettä, että semmoista helmikuun keliä. Nyt on tosin kyllä helmikuun toisiksi viimeinen päivä, että kohta vaihtuu maaliskuulle, mutta eipä se nyt olisi haitannut, vaikka olisi vähän talvisempaa pysynyt pidempään. On tässä nyt vielä aikaa. Tämä paikka on siis Velattajärvi täällä ihan Tampereen ulkorajalla. Onpas nyt helppoa ja mukavaa, kun on näin lämmintä. Mulla on tässä takapuolen korkeudella mittari, niin tää näyttää peräti 7 astetta tässä. Tää laavu on vähän niin kuin tuon tulipaikan niin kuin yläpuolella tässä, niin lämpö tulee mukavasti tähän. Mut joo, nyt olisi kumminkin ruoka-aika ja mä ajattelin tehdä tortilloja. Mulla on tässä tämmösiä täysjyvä tortillalättyjä. Sitten mä paistan kanaa pannulla ja laitan siihen tämmösen mausteen. Ja sitten mä lämmitän tuossa ritilällä vähän tortillalättyä ja laitan juustoa siihen. Ja tuoretta tomaattia. Aika tommonen yksinkertainen juttu, mutta eiköhän se ole ihan makoisaa.
Juusto ainakin on sulanut mukavasti tuohon. No toi on vaan niin kuuma toi lätty, että pitää hetki malttaa, odottaa. Vai pitääkö? Jäähtyykin kyllä nopeasti. Ai että. Kyllä toimii. Ja on nälkä. Yllättävän hyvin sulaa toi juusto tohon lättyyn, vaikka lämpö tulee vaan alapuolelta tossa ritilällä. Nyt on kyllä sanottava, että nyt onnistui ruoka hyvin. Erityismaininta minulta minulle. Mä mietin tässä istuessa, että on tää laavukulttuurikin niin kuin aikamoinen juttu ja iso juttu meillä, että näitä on todella tiheästi ympäri maata. Suuri osa näistä on niin kuin yleisiä, eli kuka tahansa voi mennä sinne ja kaikki tietää, että tämmöisiä on. Se on niin kuin jotenkin tosi hyvin ihmisten tiedossa niin kuin meillä. Ja tämä on varmasti niin kuin eräkulttuurista alun alkujaan, että metsästäjät ja kalastajat on tehnyt sitten jotain sääsuojia. Ja ehkä pikkuhiljaa sitten siirrytty semmoiseen ulkoiluretkeilykulttuuriin enemmän, että näihin voi tulla kuka tahansa, niin kun, että jos haluaa viettää luonnossa aikaa niin kuin ns. Huvikseen, eikä välttämättä sitten semmoisessa hyötymistarkoituksessa. Ja mä jotenkin nyt niin kuin tajusin, että se olisi loppujen lopuksi aika mielenkiintoista niin kuin tietää sitä kulkua niin kuin läpi historian, että miten siitä onkin tullut niin iso asia meille ja sillä semmoinen niin kuin osa kulttuuria. Oho, mä nukahdinkin tossa jo. Mulla on riippumatto viritettynä tässä laavun vieressä ja tulin vaan makaamaan ja puhumaan puheluani. Nukahdinkin jo. Äsken mä heräsin, kun oli ihan liian kuuma. Piti ottaa päällyshousut ja villapaita pois. Eiköhän nyt pysty taas jatkamaan unia. Hyvää yötä. Huomenta. Uutta päivää tässä aloittelemassa. Kahvia totta kai, pari ruisleipää juustolla ja sitten mä otin tämmösen jogurttimysli jutun, kun nyt kun ei ollut yölläkään pakkasta, niin pystyy ottamaan tämmösen, ettei se jäädy sitten. Kohta kokeilemaan, että tulisiko jotain kalaa. Eilen nypytti tosi paljon, mutta oli niin laiskoja kaloja tai sitten oli niin pieniä, ettei ne käynyt kunnolla kiinni, mutta moneen otteeseen tuntui niin kuin nykäsevän ja mä en tiedä mikä on oikea tapa, mutta mä oon ainakin oppinut semmoisen, että ei kannata heti niin kuin reagoida siihen nypyttämiseen, koska se niin kuin pelästyttää sitten sen kalan pois siitä tilanteesta, jos mä niin kuin vetän sen. No hyvällä tuurilla se saattaa tietysti ottaa kiinni kalaan sitten sillä nykäsyllä, mutta mä oon jotenkin omasta mielestäni saanut parempaa menestystä sillä, että sit kun nypyttää, niin odottaa kärsivällisesti eikä tee mitään, että se kala niin kuin kävisi kunnolla kiinni siihen syöttiin, mutta joo, näin mä voin kuvitella, että tähän on monta mielipidettä ja näkemystä.
mä jätin pilkin pyytämään passiivisesti tonne, kun en mä jaksanut olla tuolla jäällä tuijottamassa sitä reikää. Se on aika tylsää hommaa ja mä oon semmoinen opportunistinen kalastaja, että mä tykkään kyllä kokeilla sitä usein, mutta mä en ole pitkäjänteinen siinä, että sit mä aina niin kyllästyn liian nopeasti. Pitäisi mennä tuon Sopulin oppiin, ottaiskohan se mut mukaan joskus. Se saa aina kalaa, mä oon niin kateellinen semmoisille ihmisille, ketkä jotenkin niin puolivahingossa aina saa sitä kalaa. Paljon on hyvää jäätä vielä järvessä. Ja miksei olisi, kun kevätaurinko ei ole käytännössä tehnyt mitään vielä. Että nyt kun on ollut suojakeliä, niin tuosta jään pinnasta semmoinen 3 senttiä on semmoista hattaraa. Mutta sitten sen jälkeen alkaa niin kuin todella hyvälaatuinen jää ja sitä oli tuossa nyt joku 25 senttiä, 20 senttiä helposti. Että aurinko on sitten paha, kun se alkaa paistaa kevättä kohden enemmän, niin se säteily niin kuin varastoituu siihen jäähän ja tunkeutuu siihen jäähän ja se niin kuin hajottaa sen jään laadun, että sitten sillä paksuudella ei lopulta ole mitään merkitystä enää, kun se niin kuin laatu on sitä pelkkää hattaraa. Kaloilla onkin ollut vähän erilainen talvi nyt, kun ei ole lunta ollut paljon, niin valoa pääsee paljon enemmän tuonne veteen jään alle, että jos tuossa olisi 30 senttiä lunta jäällä, niin olisi paljon pimeämpää siellä jään alla ja sen valon määrän pitäisi aktivoida kyllä niitä kaloja myöskin niin kuin liikkumaan enemmän. Ja ettei ne olisi niin passiivisia, mutta joo, se on toi kalan sielun elämä semmoinen, että mä en ole siihen ihan täysin vielä päässyt niin kuin käsiksi, että miten se toimii. Mutta hei, ei se mitään. Aina pitää olla jotain opittavaa, jotain niin kuin mitä odottaa elämässä ja sillä lailla, että ei pidä tavoitella semmoista valmiiksi tulemista. Se on niin kuin tylsintä, mitä maailmassa on, semmoinen niin kuin valmiiksi tullut ihminen, jolla ei ole enää semmoista innostusta ja uteliaisuutta tulevaisuuden suhteen, että kaikki on jo niin kuin itsestään selvää ja sillä lailla. Ei pidä semmoista tavoitella niin kuin yhtään. Mutta minä lähden nyt kotiin päin ja tämä reissu alkaa olla päätöksessä. Retkeily on aina hyvin käytettyä aikaa elämästä ja niin myös tämä pikkureissu. Kanatortilla resepti menee todellakin jatkoon. Se oli erittäin hyvä ja helppo retkiruoka. Minä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjes!